on ylivoimainen, joka nimeltään on Moilanen. On leipä perusruokaa aitoa, sen tekemiseen tarvitaan taitoa. Leipä se miehen tiellä pitää vaan Moilasen leipä kotona. Leipä laukkuusi sujalta jyväiset siivut, maista ja melkein nirvanan hiivut. Pehmeä kuidukas on rouhis uusi, tilvassa häviää mummon muusi. Leipä se miehen tiellä pitää vaan Moilasen leipä kotona. Ruista reilua, alkaa laiskankin ihat heti heilua. Moilanen leipoi ruisrouhen leivän, jaksat sillä pitkän perjantai-päivän. Leipä se miehen tiellä pitää vaan Moilasen leipä kotona. Ja vielä tiedoksi kaikille vaimoille, joiden ukot liikaa halajaa kairoille. Muista aina, että leipä se miehen tiellä pitää vaan Moilasen leipä kotona.